Moi kaikille ja tervetuloa tämän päivän kirjoituswebinaariin. Ja tänään minulla olisi tarkoitus puhua nyt kaikesta tästä uudesta, mitä WordUpilla on tapahtunut nyt viimeisen kuukauden aikana. Eli on tullut aika isoja muutoksia siihen, miten me nyt toimitaan ja niistä asioista me nyt puhun tässä webinaarissa tänään. Ja sitten mun on tarkoitus myös kertoa, että miten tuosta kurssista voi päästä kaikkein helpoiten läpi. Eli meillä on nyt ne 4 uutta kurssia tullut, joista minä olen puhunut jo aikaisemmissa webinaareissa. Niin jos et siellä ole vielä niihin osallistunut, sun kannattaa ehdottomasti nyt lähteä mukaan. Eli tästä. Eli tänään mä kerron, missä me ollaan menossa. Sitten meillä on tullut tämä uusi 7 askelta suunnitelma, joka sisältää kurssit 1-4. Ja sitten mä tänään puhun vähän metakuvauksista plus otsikoista, koska ne on ollut ihan tosi vaikeita. Ja niiden takia monet ei ole päässyt läpi niitä kursseja, vaikka muuten on ollutkin tosi hyvä kirjoittaja. Niin sit on, jos on mennyt huonosti ne metakuvaukset tai otsikot, niin sit sen takia ei valitettavasti ole aina päässyt läpi. Ja sitten mä annan vähän muita vinkkejä, että miten pääset kaikkein helpoimman läpi niistä kursseista. Ja nämä kurssit 1, 2, 3 ja 4 on nyt suomeksi on kaikki saatavilla. Siellä voit tutustua niihin tuolla osoitteessa youtube.com/WordUp. Eli vaikka sä et olisi vielä yhtään niistä tehnytkään, niin ne kaikki on jo katsottavissa siellä. Ja tehtävät 1, 2 ja 3 kurssiin löytyy nyt tuolta WordUpin tehtävälistalta. Ja jos et ole vielä saanut mut palkintopisteet niihin, niin sä voit lähettää mulle viestiä, sit kun sä oot valmis aloittamaan sun ekan kurssin. Tai sitten tietysti 2. kurssin tai 3. kurssi, jos sä oot jo suorittanut niitä aikaisempia. Sitten minä näytän sen meidän uuden suunnitelman. Heti kun minä onnistun avaamaan tämän täältä. Eli tästä. Tämä löytyy WordUpin tuolta postauksista. Tässä on nyt kerrottu ihan kaikki, miten nyt tällä hetkellä edetään, miten sinä voit saada töitä. Koko tämä suunnitelma on käyty tässä läpi. Ja ensimmäinen askel on tietysti aina se, että aktivoidaan se oma tili WordUpilla ja sitä varten pitää tehdä se 1 kyselytehtävä. Sen jälkeen pääsee aloittaa Badge 1, joka on helpon artikkelin kirjoittaminen. Ja ennen kuin aloittaa niitä, niin kannattaa aina käydä katsoa sen esittelyvideon. Ja sitten näitä muita webinaareja, mitä tästäkin löytyy. Ja mistä tietää, että onko päässyt jonkun niistä kursseista läpi? Niin sä tiedät silloin, että kun minä lähetän sulle kutsun seuraavalle kurssille, että sä oot päässyt läpi. Jos et ole päässyt läpi, niin siellä et saa kutsua, niin siellä voit olettaa, että siitä ei vaan päässyt läpi. Jos tuntuu siltä, tai mietityttää, että pääsinköhän minä läpi, kun minä olen vielä saanut vastausta, niin minulta voi tietysti kysyäkin. Ja ainut, milloin sit yritykset loppuu siihen, on jos sun kielitaito on huono. Eli huomaa vaikka, että
vaikka että sun äidinkieli ei ole suomi tai että sulla on tosi paljon kirjoitusvirheitä, niin silloin valitettavasti ei pääse enää jatkamaan niitä kirjoitusjuttuja. Mutta jos on ollut joku muu virhe, niin kuin vaikka huonot metat tai että unohti seurata ohjeita, niin sitten riittää, että siellä uudestaan keräät ne palkintopisteet ja yrität uudestaan. Koska ensimmäinen yritys on siis aina ilmainen, ja sitten jos ei pääse läpi, niin sitten pitää itse kerää ne palkintopisteet. Ja se onnistuu helpoiten niiden kyselytehtävien avulla, mutta sitten meillä on myös tämä bonustehtävä, joka on siis se Googlen arvosteluprojekti. Ja sitten täällä on käyty läpi patch 2, sitten on patch 3 ja sitten viimeinen on se patch 4. Ja jos sen pääsee läpi sen patch 4, niin sitten pystyy, siis jos minä tai joku muu suosittelee sinua EVA:ksi, niin sitten sä pääset mukaan harjoittelemaan Elite World Upperin työtä. Ja sä voit saada silloin oman nettisivun, jonka avulla sä saat tällä harjoitteluajassa jopa 1 000 euroa. 1 000 euron arvosta kuukausittain sit jo palkkaa. Ja sit sinusta voi tulla EVA, jos se sivusto, minkä sä teit, tai 2 sivustoa, niin jos ne tuottaa yhteensä 100 liidiä kuukaudessa, niin sit sinusta voi tulla. Sitten sä oot valmis EVA. Seuraavaksi mä näytänkin tämän. Eli tässä on nyt yksi patch 1 tehtävä. Ja ne patch-tehtävät näkyy aina. Nyt siellä lukee vaan patch 1, fi, tai sitten kakkospatch löytyy, jos lukee patch 2. Ja sitten on patch 3, niin sä tunnistat ne siitä. Nyt minä avaan sen ja kerron, että miten kirjoittaa hyvän tekstin ja miten voi helpoiten päästä läpi. Eli ihan ensimmäisen totta kai aina tarkistaa, mille sivulle kirjoitetaan. Se on se tärkein asia. Ja tämä on Auto Parts Market, eli täällä on auton varausia. Mutta kannattaa aina siirtyä sinne blogiin myös katsomaan. Ja siellä lukee autonostosta ja edullisista varaosista. Niin niistä ei kannata kirjoittaa, vaan sitten aloittaa jonkun ihan muun jutun, mistä. Joo, ottaa jonkun muun aiheen, mutta sellaisen, mikä sopii tähän sivulle. Sitten mä ottaisin jonkun toisen aiheen, kirjoittaisin tähän. Ja seuraava juttu on, kannattaa tarkistaa sample text, koska nämä tehtävät on sellaisia, mitkä on jo hyväksytty. Eli nämä on päässyt läpi. Siksi on tärkeää tarkistaa, että mitä täällä on ollut. Ja myös kannattaa ottaa näistä metoista täällä vähän malliin. Ja metat oli täällä alhaalla. Ja siis minkälainen on hyvä metaotsikko ja kuvaus? Niin yleensä teksteissä on avainsana, mutta tässä meidän ykköspatch-tehtävässä sit avainsanaa ei ole annettu. Joten sen takia se ei ole ollut niin tärkeä tässä läpipääsys, mutta mä oon katsonut lähinnä sitä, että
että siinä on jonkunnäköinen mielenkiintoinen asia, mitä se lukija haluaa klikkaa molemmissa. Siis se pitää löytyä metataitalista ja se pitää löytyä myös tästä kuvauksesta. Ja silloin, jos sulla on avainsana, niin totta kai laitat aina sen avainsanan ensimmäisenä tähän. Vähän niin kuin tässä on nyt, näyttää siltä, että avainsana on Espoon tuomiokirkko. Niin sitten se on käytetty ensimmäiseen metaotsikossa ja sitten metakuvauksessa tulee, se saa olla lähinnä missä kohtaa vaan. Ja tietysti silloin se avainsana tulee myös sun otsikkoon johonkin kohtaan. Ja sitten tietysti jossain kohtaa tekstillä se löytyy jo tuosta. Ja on tärkeää, että se metakuvaus ja metaotsikko ei paljasta koko tekstin sisältöä. Aika usein näkee sellaisia metoja, missä kerrotaan, no tyyli kerrotaan koko juttu, että mitä siinä tekstissä sanottiin, paljastetaan koko se pääaihe ja sitten ketä ei tavallaan enää kiinnosta klikata ja lukea tekstiä, koska tietää jo vähän, että mitä siellä on. Ja mieluummin jättää siihen jotain sellaista mielenkiintoista, että lukija haluaa klikkaa siinä. Mutta myös on tärkeää, että se kertoo lukijalle, mitä siltä sivut löytyy. Eli se ei saa olla harhaanjohtava. Siis ei saa paljastaa koko sisältöä, mutta sen pitää silti liittyä siihen tekstiin. Koska jos se on harhaanjohtava se meta, niin sitten lukija klikkaa itsensä sivulle, mutta sitten klikkaa saman tien sieltä nuolesta pois. Ja se taas ei ole hyvä sille sivulle, koska sitten Google katsoo, että aha, eli tämä sivu ei ole sitä, mitä antaa olettaa. Ja sitten vähän niin kuin tiputaan siellä Googlen näkyvyyksissä. Ja yksi hyvä tapa metakuvauksiin on esimerkiksi, nyt kun mulla on autosivu, missä on auton varaosi, niin mä voisin kirjoittaa Googleen jonkun vaikka jos mun tekstin aihe olisi auton varaosat. Mä ajattelin, että se olisi nyt ehkä hyvä avainsanakin mulle. Ja sit mä voisin vähän vertailla, että mitä muut on käyttänyt niiden metaotsikossa. Mut nää nyt on sit kauppoi. Kannattaa etsiä jotain, mikä on vähän niin kuin blogi, mistä sä voit ottaa vähän mallia, mutta ei joka kertaa kuitenkaan kannata niitä samoja käyttää, mitä täällä on. Tai siis ei oikeastaan koskaan saa suoraan ottaa sitä, mitä toiset on käyttänyt, mutta niistä voi ottaa vähän niin kuin mallia. Ja niin se, mitä mä tässä hain takaa, on myös se, että kaikki näistä, kenen sivut täältä löytyy, ne ei todellakaan ole panostanut omaa metaotsikkoa tai kuvaukseen. Niin meidän tehtävä on kirjoittaa vielä parempi meta kuin mitä näillä on. Mut kannattaa käyttää Googlea apuna. Ja sitten täältähän saa myös se vähän niin kuin avainsanoja otettua tästä. Ja tästä saa samalla myös vähän niin kuin ideaa siihen omaan tekstiin. Itse asiassa taisi olla kaikki tuosta metajutusta. Eli vertailet, mitä on käytetty sample-tekstistä, minkä näköisiä metoja sieltä löytyy,
Ja sitten katsot vähän Googlesta, minkälaisia sieltä löytyy vähän kilpailevilta sivustoilta. Ei tietenkään mistään autokaupan, koska meidän sivukaan ei ollut autokauppa, mihin me kirjoitetaan, mutta jostain vähän samantyyppiseltä sivulta. Ja aina muistaa jättää sinne jonkun kiinnostavan jutun. Ja miten pääsee mukaan näihin kursseihin? On, tästä löytyy palkintopisteiden määrä, kuinka paljon se tarvit. Palkintopisteet joka kurssilla. Ja sä saat ne nyt sitten tietysti ekalla kerralla ilmaisiksi, niin mukaan pääset, kun kirjoitat vaan mulle sanna@vuortapper.com. Viesti, että nyt minä haluan lähteä mukaan ja laitat sun WordUp-ID:n tulemaan, niin sitten minä pystyn sulle lähettämään ne palkintopisteet. Ja muista tehdä taustatyötä, koska eka yritys on ilmainen. Tokalla kerralla sun pitää itse kerätä pisteet, jos ei mukaan pääse. Siis jos ei läpi pääse. Ja miten pääsee läpi, niin yleensä hyvät kirjoittajat, siis jos sinä olet hyvä kirjoittaja, niin minä voin taata, että sinä pääset läpi sillä, että sinä teet taustatyötä, luet kaikki ohjeet huolellisesti ja katsot webinaarin, mitä sieltä löytyy. Sen kurssin webinaari löytyy just siitä tehtävästä. Katsotaan, saanko meitä vielä näkymään. Eli joka tehtävästä ja joka kurssista löytyy tästä sivusta tärkeät webinaarit, jotka kannattaa aina katsoa ensin. Ja sitten tietysti muitakin webinaareja, mitä löytyy youtube.com/vuorta. Sitten tarkistat sen sivun, jolla sinä kirjoitat tekstin ja sample-tekstit. Ja pidät sen tekstin siihen sille sivulle sopivana. Ja tietysti mielenkiintoiseen luet sen huolellisesti läpi pari kertaa ennen kuin lähetät. Ettei siellä ole turhia kirjoitusvirheitä tai jotain muuta. Sitten vielä tarkistat metat. Ja mietit, että jos sinä itse näkisit sen metakuvauksen Googlessa, niin haluaisit sinä klikata itse sille sivulle. Mietit, onko se tarpeeksi mielenkiintoinen. Ja sitten kun siellä on sinne tekstiin tulee myös kuva, niin sopiiko se kuva siihen sun tekstiin? Ja sopiiko se kuva, missä se välissä se on tuossa, niin sopiiko se kuva siihen blogiin ja sen aiheeseen myös. Tässä näistäkin varmaan on kuvat, mutta ei taida näkyä. Joo. Eli meillä on ollut myös hyviä kirjoittajia, jotka ei valitettavasti ole päässyt läpi, vaan sen takia, että ne ei ole kiinnittänyt huomioon näihin asioihin, mitä tässä minä nyt sanoin. Niin kiinnitä huomioon näihin mielellään, niin sitten sä pääset läpi. Ja itse asiassa siinä taisikin olla mun tämän päivän asiat. Eli jos et ole vielä osallistunut mukaan, nyt kannattaa osallistua, koska olisiko nyt viikko tai kaksi. Taisin sanoa saman viime viikolla, mutta WordUp tekee koko aika töitä sen eteen, että ne kohta sulkee kaikilta muilta noi tehtävät, paitsi niiltä, jotka on osallistunut näihin kursseihin. Eli ykköskurssin jälkeen pääsee tekemään helppoja kirjoitustehtäviä. Ja sitten kolmoskurssin jälkeen saa kirjoittaa kaikkia tehtäviä. Ne tulee näkyviin sinne omaa taskfeediin, eli tehtävälistaa. Mutta vasta sen jälkeen, kun sä oot päässyt läpi kursseja,
Ja sitten neloskurssi ei ole kenenkään pakko tehdä, jos ei ole kiinnostunut rakentamaan nettisivuja tai saamaan paljon enemmän töitä, niin siitä ei ole pakko, eikä tietysti mitään muutakaan ole pakko, jos ei sitten halua päästä kirjoittamaan tosissaan kaikkia, mitä meiltä löytyy tekstejä. Ja jos sä avaat tehtävä, niin muista, että sillä on aina 24 tuntia aikaa. Se pysyy 24 tuntia sun tehtävälistäsi, jos sä oot sitä ehtinyt aloittaa. Jos et sä ole ehtinyt aloittaa, niin sun on tunti. Kannattaa vähän kirjoittaa siihen jotain pientä ja sitten sen jälkeen pitää vähän, jos haluat pitää taukoa, niin pidä taukoa. Mutta vähän kannattaa aloittaa sitä, ettei se tipaa vahingossa pois. Ja muutoin siis se 24 tuntia siinä ajassa pitää olla tehty. Ja sitten kun olet lähettänyt sen eteenpäin, niin sitten jäät vaan odottelee, että saat siellä multa kutsun seuraavalle kurssille. Ja jos sitä ei tule, niin saat kysyä totta kai multa, että pääsinkö läpi vai en. Niin onnea teille matkaa ja mulle saa muutenkin laittaa kysymyksiä, jos tarvii. Eli sanna@wordupper.com, niin mä vastailen heti kun ehdin. Heippa ja mukavaa päivänjatkoa.